Tämänkertaisella peliarvosteluvideolla käsittelemme simulaatiopeliä nimeltä Graveyard Keeper. Pelin on kehittänyt Lazy Bear Games ja pelin julkaisijana toimi Tiny Build. Mitä kerkesin tutustumaan näihin pelintekijöiden muihin peleihin, niin aika tällainen samantyyppinen pikseligrafiikka toistui niissäkin. Ja ainakin tällainen grafiikka ja visuaalisuus on ainakin näitä mun omia suosikkeja. Pelin alussa tää jantteri, kellä me pelataan, kuolee ja hän päätyy kuolleiden valtakuntaan hautausurakoitsijaksi. Ja päällimmäisenä tehtävänä on siis selvittää, kuinka päästä takaisin elävien kirjoihin. Ja tää peli toi jossain määrin mulle mieleen Stardew Valleyn. Ei ihan suoraan, mutta esimerkiksi kuvakulma, pikseligrafiikka, esineiden myyminen, craftaaminen, kaikki tällainen, mitä Stardew Valleyssakin tehdään, mutta tää pelihän on selkeästi varttuneemmalle väelle, koska tässä viljellään aika paljon mustaa huumoria ja käsitellään aika tällaisia niin kuin makabeereja asioita. Ja silloin kun mä aloin pelaamaan tätä peliä, niin mä en yhtään osannut kuvitella, kuinka kauan aikaa mulla kestää tässä pelin alussa, että mä pääsen tähän pelin ytimeen ja perusidean käsiksi. Tehtävät oli luotu tavallaan vähän turhan vaikeiksi ja hyvin hitaasti eteneviksi. Jatkuvasti mä huomasin, että multa puuttuu resursseja, mulla ei ollut jotain tiettyä esinettä, mikä olisi pitänyt saada sillä, että teet tehtävän, mutta sitä ennen sun täytyy tehdä tehtävä. Ja oho, sä tarvitkin tätä tavaraa, jotta sä voit tehdä tehtävän ja niin edelleen. Se oli, tiedättekö, vähän sellainen turhautumisen jatkumo. Se oli semmonen ikuinen for loopi, mistä mä en vaan päässyt pois. Se, missä pelin kehittäjät onnistuivat, oli ainakin se, että he todellakin onnistuivat luomaan pelin, joka on hyvin hitaasti aukeava, mikä oli itse asiassa pelin tarkoituskin. Ja toinen, missä he onnistuivat, oli se, että tunsin jatkuvasti itseni todella tyhmäksi ensimmäiset 2 tuntia, kun tätä peliä pelasin. Reddittiä selatessani totesin, että enpä taidakaan ehkä olla ainut, jolla on ongelmia etenemisen kanssa. Se, mistä mä vakuutuin tässä pelissä tosi kovasti, on ensinnäkin tämä taustatarina, ja mun mielestä tässä käydään aika nerokkaasti tiettyjä elämän kysymyksiä läpi. Ja mä olisin ehkä toivonut, että näihin pureuduttaisiin paremmin tässä pelissä, ja toisekseen tämä visuaalisuus sekä äänisuunnittelu mun mielestä oli ihan äärimmäisen onnistunutta. Tässä pelissä myös achievementit ja todella monet dialogit oli myös tosi hauskoja. Tässä pelissä oli jotain loogisia aukkoja, mitkä ei nyt silleen häirinneet, mutta jotka oli kuitenkin huomattavia. Kuten esimerkiksi se, että maanviljelijälle mä pystyin myymään täsmälleen samoja tuotteita kuin mitä hän itse myy, mutta sitten kauppiaalle mä en kuitenkaan pystynyt näitä omia tuotteita myymään. Ja siis tää tapa, miten nämä kyläläiset puhuu. Niin kuin valtaosa kuulostaa siltä, että virvokkeita on nautittu nyt pikkusen liikaa ja yhdellä ei ole ääntä sitten sitäkään jäljellä. Toki mä tykkäsin siitä, että kerrankin on peli, missä dialogi kuulostaa ehkä vähän erimmältä, koska yleensä ne on joko kokonaan dupattu tai sit siinä ei ole ollenkaan ääntä. Niin tällainen hahmojen omintakeinen ääntely toi mun mielestä sellaisen kivan pikku lisämausteen tähän peliin. Alun vaikeuksista huolimatta Graveyard Keeper on yksi pelimukavuudeltaan miellyttävimmistä peleistä, mitä mä oon aikaisemmin pelannut. Erityisplussaa visuaalisuudesta, estetiikasta sekä hauskoista vitseistä ja valinnoista, joita pelin aikana pääsee tekemään. Pelinä tää oli oikein mukava pelattava, jäi todella positiivinen fiilis, ei ehkä mikään ihan ykkössuosikki, mutta kyllä tää ainakin sinne top 20 listalle pääsee. Tehtäväni hautausurakoitsijana on päättynyt, kiitos sulle seurasta ja ehkä tapaamme seuraavalla videolla. Moi moi!